Moikka sinulle, missä ikinä lienetkin ja kuuntelet tätä podcastia. Tässä haastattelussa mulla oli mukana Pekka Uotila, joka toimii XAMKin kirjastojen johtajana. Pekka on äärimmäisen hauska tyyppi ja mulla oli mahtavaa jutella hänen kanssaan vähän kirjastoista, kirjastojen nykytilasta ja tulevaisuudesta sekä luovuudesta. Pekalla oli mielenkiintoisia ajatuksia luovuuteen liittyen. Lopussa hän kertoi myös, kuinka Kotkaan, kun ollaan rakentamassa uutta kampusta ja sinne tulee uusi kirjasto, niin minkälainen olisi hänen unelmien kampuskirjasto, joka Kotkaan voisi tulla. Toivottavasti nautit keskustelusta ja opit kenties jotain uutta tai saat jotain uusia näkemyksiä. Pekka antaa palaa. Pekka Uotila, mitä kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. Mitäs itsellesi? Oikein hyvää. Me ollaan täällä torstai-iltapäivä kello 3 aikaan. Ollaan tässä palverihuoneessa 150. Käytiin äsken kahvit hakemassa. Mä juon trippiä. Mä juon äsken jo kahvin, niin nyt mä otin trippin tähän. Ja mikäs muu olisi parasta tähän väliin, kun vähän ottaa pieni rupatteluhetki. Sehän sopii. Sä oot täällä Mikkelin päästä. Pekka on siis XAMKilla toimii kirjastonjohtajana näiden kaikkien eri kampusten. Ja sä tulit tänne Mikkelistä tänään, oliko näin? Miten sun päivä on mennyt? Oikein hyvin, joo. Aamulla lähdin sankkaan lumipyrynä ja mä kohti Kouvola. Joo, tosiaan mä oon Mikkelistä, mutta mähän toimin niin kuin kaikilla näillä kampuksilla. Että kirjastot on Savonlinnassa, Mikkelissä, Kouvolassa ja Kotkassa ja sitten mä oon e-kampuksen päällikkö. Että mä teen semmoista reissuhommaa tosi paljon. Se on kyllä kivaa, mä tykkään. Paitsi lumisateessa ajaminen ei ole hauskaa. Pystyykö siinä mitenkään keskittymään ajamiseen, jos tulee? Tuliko se ihan silleen vaakasuorassa? Ei se nyt niin paha ollut. Että kyllä on paljon mennyt niin monta kertaa, että se kyllä varmaan osaa ja aika automaattisesti jo pikkuhiljaa, vaikka olisi pilkko pimeätä ja lumipyryä. Aina löytää Kouvolaa. Oletko sä Mikkelistä kotoisin? En. Mistä sä oot kotoisin? Mä oon aina vastannut tuohon klassisesti, että en ole mistään kotoisin, eli mä oon syntynyt kyllä Jyväskylässä, mutta mun perhe ei niinku sille ole koskaan oikein oltu siellä Jyväskylässä ja mun sisarukset on syntyneet eri puolilla Suomea. Mutta Mikkelissä mä oon kyllä viettänyt nuoruuteni, niin koulut on käynyt, siis peruskoulun 3. lukion loppuun niin Mikkelissä. Sä tällä hetkellä nyt siis pyörit 4 eri kaupungin ympärillä ja tykkäät matkustamisesta. Onko sulle nyt, voiko sä jo sanoa, että Kakkos-Suomi alkaa olla jo niin kuin tuttua? No ei tietenkään, mutta kyllä mä tykkäsin. Se on tosi hauskaa. Mulla on siis tilaisuus, aika poikkeuksellinen unni tässä XAMKissa niin kuin tehdä tällä, että mä pääsen näillä kaikilla paikkakunnilla käymään. Jonakin päivänä just mietin, että ei nyt hirveän montaa sellaista, jolla on semmoinen työ, että pääsee näillä kaikilla paikkakunnilla liikkumaan. Kaikki on tosi hienoja ja kyllä mä aina yritän sitten, kun paikkakunnalla se vähän pitempää on, niin vähän katella kulttuuritarjontaa ja tehdä kävelyretkiä ja sillä lailla, että tutustuu siihen ympäristöön, missä me toimitaan. Sä tulit kirjastonjohtajaksi, oliko toissa vuonna, niin toissa vuonna. Fuusioyhteydessä. Tai siis puoli vuotta ennen fuusiota, niin aloitin kirjastonjohtajana. Sitä ennen mä olin koulutusjohtajana. Ootko sä huomannut eroja eri kaupunkien välillä? Että jos puhutaan vaikka niinku ihan yleisesti sitä työskentelykulttuurista tai sitä ihan niinku kaupunkikulttuurista. Joo, no totta kai siis jonkinlaisia eroja aina on. Että totta kai Kotka on hirveän selkeästi merikaupunki, sen niin näkyy ja aistii ja tuntuu kaikessa. Ja sitten Kouvola on omanlaisensa rautatiekeskus ja Mikkeli on semmoinen hallintokaupunki ja Savonlinna sitten on hyvin tunnettu tämmöinen kesäkaupunki. Yleensä jotain eroa, mutta onhan kuitenkin kaikki täällä Kaakkois-Suomessa, niin ne erot ihmisten välillä on ehkä vähän pienempiä oikeastaan kuin mitä halutaan ajatella. Että kyllä kaikki on hyvin sellaisia, niin kuin, hyvin, ainakin XAMKissa niin on kokenut, että hyvin semmoista avointa ja ulospäin suuntautunutta porukkaa paljon. Kyllä. Sä toimit aikaisemmin opettajana. Joo, ollut kulttuurituotannon opettajana jonkin aikaa, kyllä. Kuinka pitkään? Jaa, se on ollut ehkä 6-7 vuotta. Mä muistan, mä aina
jaksa muistella sitä, kun itse kun Mikkelissä, kun oli yhteisöpedagogian opiskelija, niin me keksittiin tällainen luova jää, miten ei nyt jää, vaan tällainen niin talviajan niin harrastus nimeltä harjapallo. Niin just. Ja sitten me kutsuttiin harjapalloa turnaukseen, mikä pidettiin Mikkelin torilla joskus helmikuun aikaa, kylmää aikaa, niin me kutsuttiin eri opiskelijaryhmiä, eri opettajaryhmiä. Sitten muista, että siellä mä ekaa kertaa todennäköisesti näin myös sut. Se on, että teillä oli opettajien tiimi siellä. Joo, me muistaakseni voitettiin silloin maailmanmestaruus. se oli kova suoritus. Ja tietysti, mä muistan yhden pätkän sieltä, kun se aina kun tulee näitä joukkuepelejä ja sitten niin kun, jos on tiukka peli vielä, niin sitten siinä on niin kun, kans tunteet korkealla, niin mä muistan tilanteen, missä mä en ole ihan varma, menikö se näin, mutta suurin piirtein näin. Että oli niin kun, päätty jotain tiimiä vastaan päätty tasapeli ja sitten oli rankkarilaukaukset. Ja sitten mä en muista, mitä mä tein, mutta mä tein jonkun vähän kyseenalaisen päätöksen siitä. Ja sitten muistan, että siellä oli muutama mies, ketkä huusi silleen, että ei noin voi tehdä. Ja mä olen aika varma, että sä oot yksi niistä. Mä kiistän jyrkästi ton aina pelitilanteessa hyvin rauhallinen. Mutta se oli, teillä oli hyvä tiimi siellä ja temperamentilla vietiin. Ei, se oli oikeasti ihan herrasmismäinen turnaus. Se on hieno laji se harjapallo, mutta sitä pitäisi vähän enemmänkin tehdä. Se oli hyvä. Siinä oli muistaakseni tämmöinen, mikä se oli, Ice Show tai joku vastaava tämmöinen. Joku talvirieha-tapahtuma. Siellä oli kyllä kulttuurituotannon opiskelijoita mukana kanssa. Mm. Ja se oli tosi kiva, semmoinen talvinen juttu. Onko niitä sitten enää? Ehkä ei ole sitten ollut. Mä en tiedä. Se on helppo järjestää se harjapallo, kun se ei nyt vaadi mitään erityisempiä varusteita muuta kuin ne harjat ja jonkinnäköinen pallo. Niin, eli se oli silleen, että sulla ei ollut niinku jääkiekkomailaa tai mitään tällaista. Sulla oli niinku harja. Juh. Ja sitten, niinku, olisiko meillä ollut jalkapallo tai joku vastaavanlainen iso pallo siellä. Mm. Siinä oli niinku, luovuus oli niinku, niinku kunnolla ytimessä. Sitten mä mietin, me ollaan niin kuin luovat alat täällä, me ollaan tekoäpuolen luovat alat, niin tästä herääkin nyt aiheeseen mentynä kysymys, että mitä sulle tarkoittaa luovuus? No luovuus on sellainen, se on, niin kuin, se on yksi niin kuin semmoinen tyhjyyden ulottuvuus, eli se niin kuin, mä aina näen, että se lähtee niin kuin, pitkästymisestä, että luovuus on semmoinen niin kuin, no, äärimmäinen reaktio siihen, että on tylsää. Et mun mielestä niin kuin toi luomiskertomushan on semmoinen, että sehän lähtee siitä, että kaverilla on tylsää. On tyhjää ja tylsää. Yksinäistä. Ei kavereita, ei mitään, vaan suurin maailmankaikkeus ja minä. Ja sitten siinä niin kuin jossakin vaiheessa on pakko tehdä jotain. Ja se, mitä mä niin kuin ajattelen siitä luovuudesta, niin se on just sitä, että se on niin kuin sen, semmoisen niin kuin tylsyyden poistamista. Ja sitten sellaista aika spontaania tekemistä, jossa niin kuin yksi asia johtaa toiseen. Samalla se on hyvin suunnitelmallista, niin kuin siinä luomiskertomuksessa on. Siellä kuuluu siis se työn tulosten aikaansaannon säännöllinen arviointi. Ja tietenkin luomiskertomuksen tapauksessa se arviointi on aina niin kuin loistava, miten Jumala nyt huonoa maailmaa loisikaan. Ja siinä se niin kuin mun mielestä tiivistyy se luomuksen, että se on se tylsyys, on se ajuri ja yksinäisyys ja tulos on sitten sattumanvarainen, koska siinä niin kuin yksi asia aina johtaa toiseen. Ja sitten siihen liittyy se, tosiaan niin kuin se nautinto syntyy siitä, että voi katsoa, mitä tuli, ja sitten se taas johtaa johonkin toiseen. Se on vähän tämmöinen. Näin mä ajattelen. Joo. Mä mietin, kun sä sanoit tuon sanan tylsyys, ja mä niin kuin allekirjoitan kanssa, että mitä se syntyy sitten niin kuin tylsyyden kautta joskus, ja mä mietin niin kuin tylsyyttä sellaisena niin kuin tekemättömyyden tilana just, mitä mihin säkin niin kuin just tässä viittasit. Mut sit jotkut on niin kuin eri kirjailijoita tai muusikoita tai muita taiteenalan ihmisiä, niin jotkut puhuu sitä, että luovuus syntyy niin kuin negatiivisuuden tai sitten positiivisuuden kautta. Mitä sä oot siitä mieltä? No varmaan, että kyllä niin kuin taas palaan tähän mielisarinaan, eli viittaa Raamattua koko ajan. Niin luomiskertomus on vastakohtatien kertomus. Siis siinähän muistaakseni, että on vähän aikaa lukenut, mutta siinähän luodaan niin kuin yötä ja päivää. Eli luodaan vastakohtia. Sehän on niin kuin myös se tavallaan se yksi perusidea, että
luodaan vastakohtia. Ja totta kai silloin se, niin kuin, niiden vastakohtien kauttahan syntyy niin kuin sit se energia ja dynamiikka, on se sitten yltiöpositiivista tai yltiönegatiivista, niin kyllä kun niitä aikansa sotkee, niin sieltä syntyy kaikenlaista harmaan sävyä ja muuta. Että en tiedä, ymmärsitkö kysymyksen, mutta kyllä, siis jotain sellaista vastakkaisuutta siinä on, ja onhan niin kuin se semmoinen tyhjyys, niin, niin sen vastakohtana on niin kuin joku täydellisyys tai täyteys. Hmm. Että se on niin kuin joku semmoinen olotila, joka vaatii jotain liikettä. Että se on ehkä sitten sitä luovuutta, joka on tietenkin tosi ärsyttävä aihe. Paras aihe. Ihan just kyllä samalla jäljellä ollaan, ja tuli vaan just mieleen, kun usein niin kuin puhutaan, että niin kuin jos luovuudesta niin kuin musiikissa, niin sitten että kuinka niin kuin parhaat niin kuin luovat tai niin kuin luovuus on lähtenyt kukkimaan kappaletta tehdessä silloin, kun on ollut sydänsuruja. Tai sitten joillain on ollut sillä, että kun on ihan mahtava fiilis, niin sitten lähtee niin kuin musiikkiin sävellykset päälle, tai bändissä on hyvä meininki. Mutta ei mennä sinne suuntaan. Nyt niin kuin, jos mietit niin kuin omaa työpäivääsi tai omaa arkeasi, niin missä vaiheessa sä itse koet, että niin kuin se sun luovuus tulee? Ja jos ajatellaan sitä luovuutta niin kuin arkisena ilmiönä, niin, ja ajatellaan sitä semmoisena ehkä siihen, että niin kuin yksi asia johtaa toiseen, niin kyllähän sitten niin on semmoista luovimista ja luovuutta tässä työssä aika paljonkin, kun kohtaa siis tosiaan niin kuin aika paljon niin kuin rutiinista poikkeavia tilanteita, niin silloinhan sä niin kuin joudut ottaa kantaa asioihin ilman, että sä voit tietää oikeaa vastausta pääsääntöisesti aina. Jolloin sä niin kuin joudut tuottamaan esimerkiksi intuition, tai sä teet jotakin, jota sä joudut hyvin nopeasti korjaamaan, jolloin silloin ollaan niin kuin tavallaan tässä luovassa kierteessä, että asiat alkaa tapahtumaan, koska siinä on joku herätä esimerkiksi just ongelma, ei ole mitään kärryä, miten se ratkaistaan. Se on kuitenkin pakko tehdä jotakin. Sitten sä rupeat tekemään sitä, ja sitten sä huomaat tehdessäsi, että tämä menikin pieleen, sä teet sen korjausliikkeen. Kyllä mä näen, että se luovuus on aika paljon tätä, että se on niin kuin hyvin voimakkaasti niin kuin tekemistä ja kokemista ja korjaamista. Ja sitten semmoista intuitiivista niin kuin lähtemistä. Ja sitten se niin kuin, näin se mun mielestä työviikot ja päivät menee, että joskus mä ajatellut sillä, että työviikot menee vähän silleen, että alkuviikolla niin kuin kauhean silleen niin kuin lainausmerkeissä luova, ja sitten se loppuviikko menee, kun korjailee sitä. Mutta siis kyllähän se kokonaisuus on luova siinä mielessä, että siinä on ainakin nyt mun työssä on kuitenkin jonkin verran sellaisia asioita, jotka ei ole täysin rutiiniomaisia. Mä tietenkään voi olla luova laskua hyväksyessäni tai tämän tyyppisissä asioissa, mutta sitten on nämmöisiä ongelmatilanteita, niin sitten, joita on paljon, en tarkoita ongelmia, mutta sellaisia niin kuin asioita, joita ei niin kuin selkeää vastausta. Että usein tietenkin tämmöisissä, niin kuin, tämän tyyppisissä tehtävissä juuri joutuu niitä asioiden kanssa tekemisiin. Kyllä. Mä näin netissä jonkun sellaisen kuvan, missä oli, niin kuin kuvattiin viikkoa maanantaista sunnuntaihin, että se on niin kuin sellainen uimahyppy. Että sä aloitat maanantaina tekemällä hypyn, ja sitten sä perjantaihin mennessä oot siellä maassa, ja sitten viikonloppuna sä taas nouset uudestaan ylös, ja sitten sä teet taas hypyn vaan. Olisiko sulla sitten sellainen luovuuden spiraali töissä, että jos keksit jonkun, tai miten sä tuossa aluksi viittasit, jos keksit jonkun idean, ja sitten mitä siinä sivussa sitten kaikkea muuta arkityötä tuleekaan, niin... Joo, mä ensin menen... Palataan taas siihen luomiskertomukseen, joka mun mielestä pätee erittäin hyvin edelleksi. Se oli muistaakseni 7 päivän mittainen rupeama, että sillähän se menee. Ja sehän päättyy siihen, että kaikki on valmista, mutta itse asiassa tarinahan jatkuu, koska sitten jossakin vaiheessa Jumala suuressa viisaudessa hommas käärmeä sinne paratiisiin, ja seikkailu jatkuu. Että siis se on niin kuin päättymätön luomiskertomus, koska joku meni pieleen, ja sen takiahan se on niin hauska. Kyllä. Koska jos se olisi niin kuin täydellinen, se ollut se tavallaan se luotu maailma, niin siinä olisi mitään korjattavaa, ja sitten se on tylsä. Ja silloin siinä ei enää tapahdu mitään, ja kun ei tapahdu mitään, niin sitten me ollaan siinä alkupisteessä, ja
ja se on niin kuin kauhistus, se kiva aina. Aika mielenkiintoinen, en ole koskaan kuullut tuollaista niin kuin vertausta, mutta kiitos. Kun miettii nyt tosiaan, niin sä oot kirjastonjohtaja ja sun on, mä muistan, me ollaan aikaisemminkin sun kanssa juteltu tästä kirjaston näkökulmasta, mut jos sä niin kuin miettisit ihan niin kuin paluuta lapsuuteen, se kerta, kun sä ensimmäisen kerran kävit kirjastossa, tai ensimmäiset niin kuin muistat kirjastoajasta, niin kerro niistä. Kyllä mä muistan sen melko hyvin. Siis, siitä on nyt siis 47 vuotta aikaa, se on kaukana, mutta siltikin niin, se oli iso juttu päästä sinne Jämsän kunnan kirjastoon, kun olin oppinut lukemaan 7-vuotiaana. Niin mä muistan kyllä sen paikan hyvin, mä muistan sen osaston, missä nyt kirjaa oli. Ja se oli niin kuin valtava semmoinen niin kuin, jostakin suuremmasta osaksi tulemisen kokemus, kun mä sain sen kirjastokortin ja sain ihan itse mennä sinne niin kuin sen kirjastokortin kanssa niin kuin ikään kuin kansalaisena, siis täysivaltaisena kansalaisena itse valitsemaan kirjoja, joita siellä oli paljon. Että siihen astihan mä olin ollut pelkästään sen armoilla, että äiti tai isä tai sisarukset antaa mulle jonkun kirjan, jota mä voin lukea, niin nyt mä voin itse valita niitä. Se on niin kuin aika semmoinen niin kuin oikeasti tosi iso juttu. Ensinnäkin se, että mä pystyn itse tekemään, joka on pienelle lapselle tärkeää, mutta ennen kaikkea sen sekin sanoo, että hitto, mä voin valita melkein mitä vaan. Mä voin ottaa niitä kirjoja, meidän kotihyllyssä ei olekaan. Nyt tässä kirjastossa on muitakin kuin Raamattu ja virsikirja ja Tuntematon sotilas. Tää lähtee tästä. Se oli hieno kokemus. Niitä tuli sitten pienenä lainattuakin tosi paljon kaikenlaista. Ihan varmaan pelkästään niin kuin sen materian vuoksi. Se on vähän semmoinen materiaalinen kokemus, että kirjastosta sai niin laukkukaupalla tuoda tavaraa kotiin vähäksi aikaa. Aika hienoa. Niin se on mielestäni kirjoissa kiva, kun tarkoitat silleen niin kuin just kirjojen muotoa, että ne voi ottaa käsiä ja niitä voi tunnustella. Ja sitten jos on tietty, että kun on uusi kirja tai sitten on niin kuin kirjastossa oleva kirja, niin saattaa niin pieni sellainen niin kuin tuoksu viisautta olla. Siellä on tuoksu viisaudesta tiedä, mutta nuorten kirjoissa ainakin oli paljon niin kuin rasvatahreja ja kaikkea sellaista. Ne oli 70-luvulla ainakin niin, et osaa nyt sanoa niin tarkkaan, että niin kirjastoihminen on, mutta kyllähän varmaan ne kirjat pysyivät siellä kierrossa pitempään, koska ne oli jo aika pehmeitä ne kirjojen sivut ja hyvinkin silleen, mistä näki se elämisen jälki ja syöminen. Ja sitten se on hienoa mun mielestä, kun, tai miten sä kuvasit, että mä voin itsekin kanssa kuvitella sen tunteen, kun on siellä. Meidän äiti kertoi mulle pienenä tarinaa sellaisesta taikasienestä, minkä alla on niin kuin maailma, jossa niin on kaikkea, mitä sä, niin kuin välineitä, tarvikkeita, mitä sä haluaisitkaan. Mä tykkäsin siihen aikaan niin kuin CD-levyistä, niin kuin musiikkilevyistä, sanoisin, on kaikkien bändien levyjä, mitä voi kuvitella. Että onhan se sama sitten, kun käy joskus lapsena tai teini-ikäisenä sitten kirjastossa, tai milloin tahansa, niin sitten niin kuin näkee sen kaiken niin kuin mahdollisuuden ja määrän. Niin että siinä voi kuvitella. Minkä takia kirjastoja tarvitaan? No, kirjastoja tarvitaan just tuon runsauden kokemuksen takia, mitä sä tuossa kuvasit, että meillähän on nyt tavallaan tultu siitä eteenpäin, siitä vielä 80-luvulla, kun mä opiskelin yliopistossa, niin kaikki se, mitä mä tarvitsin opinnoissa, niin löytyi kampuksen kirjastosta, kampuskirjastosta, mutta ei mistään muuta, oikeastaan mitään muuta ei ollutkaan. Nyt tietenkin se on vähän toisen tyyppinen se tehtävä, että enemmänkin ehkä kirjasto on nyt sitten sellainen niin kuin tavallaan se ei ole pelkästään enää määrällinen, vaan siihen liittyy myös sitten semmoista tietynlaista jotain laadullista. Et esimerkiksi meidän kampuskirjasto, niin voi olettaa, että siellä on niin kuin hyvin hoidettu tietyn tyyppinen kokoelma, jossa on niin kuin tiettyjä asioita meidän niin kuin osaamisalueeseen liittyviä juttuja, mutta musta tuntuu, että jossakin keskustelussa itse olet sanonut mulle kanssa aika hyvin siitä, että kirjasto on myös semmoinen niin kuin kohtaamispaikka. Meillä on niin kuin kuitenkin
semmoisia niin fyysisiä kohtaamispaikkoja tässä. Me ollaan aina, vaikka internet ja kaikki, niin me ollaan aina kuitenkin jossakin. Ja kyllä se kirjaston merkitys, jos sitä kysymään unohjaa sen kysymyksen, mihin sitä tarvitaan, niin varmaan yksi iso merkitys on, että se luo niin kuin sen olemassaolonsa ja niiden kokoelmien kautta semmoista niin kuin kohtaamista. Aika monella tavalla kohtaamisia, mutta siis myös ihan fyysisiäkin kohtaamisia. Se kirjojen runsaus ja se kirjojen olemassaolo semmoisena fyysisenä elementtinä on, siinä on jotain semmoista tietynlaista erityisyyttä, joka myös niin kuin mahdollistaa esimerkiksi kirjeen koskettelu. Se on niin kuin liikunnallisena toimintanakin on kauhean viehättävää. Se tapa, että siellä voidaan liikkua hyllyjen välissä ja nähdä ihmisiä tietyllä tavalla ja kokea, niin se on niin kuin, siinä on semmoista omanlaista viehätystä ja toivon, että me pidetään sellaisia kirjahyllystöjä pelkästään sen sosiaalisuudenkin takia pidemmän aikaa, vaikka se tieto sinänsä on saatavilla monessa muussakin muodossa. No, on se totta, ja sitten kun vaikka Mikkelissä kävi, mä muistan nyt niin kuin pääkirjastosta esimerkiksi, niin mun mielestä on hauskaa kanssa justiinsa tää niin kuin satunnaiset kohtaamiset plus sitten mitä sitten erilaisia tapahtumia vaikka niin kuin kirjastossa voidaan pitää, niin sehän tuo aina sitten niin kuin se on sellainen, ihmisillä on se tietty kuva niin siitä, minkälainen kirjasto on, ja mä veikkaisin mitään tutkimuksia sanomatta, että se on aika sellainen niin kuin rauhallinen paikka kohdata muita ihmisiä. Se niin kuin tietää, että siellä on niin kuin tietynlainen turva olla, turva kohdata, että kun ihmiset tietää sen, että sinne ei tulla niin kuin silleen rellestävää. Siellä saa olla niin kuin rauhassa. Onhan siellä, kysypä nyt, että tästä tuli mieleen, että mikä on niin kuin sun suhde tai, ja kokemukset nyt, kun meillä on kampuskirjastoja näissä neljässä eri kaupungissa, niin kuinka paljon niin kuin tälleen vaikka teini-ikäiset nuoret käy niissä ja minkälainen kokemus se on? No mä en itse tosiaan, mulla ei työhuonetta kirjastossa, että mä oon sen ulkopuolella, mutta me seuraan tosi tarkkaan ne tilastoja. Me ei oikeastaan saada sellaista demografista, sellaista niin kuin tietoa siitä, että minkä ikäiset ihmiset käy ja mitä sukupuolta. Siitä me oikeastaan saada tietoa. Pääasiassa meidän asiakkaat on tietenkin meidän opiskelijoita ja henkilöstöä ja sitten jonkin verran ulkopuolisia. Meidän Kotkassa ja Savonlinnassa ne kirjastot sijaitsee niin kuin sen kampuksen sisällä, sinne ei oikein löydä ketkään muut kuin meidän omat opiskelijat, joka taas toisaalta sikäli hyvä, että siinä on helppo löytää nyt meidän opiskelijat, kun on siellä sisällä. Mikkelissä me ollaan kanssa kasarmialueen keskellä, että mä en usko, että sielläkään kauheasti käy teiniä, mutta meidän Manskissa, joka on meillä estetila kirjasto täällä koulussa, niin siellä käy nuoria aika paljonkin iltaisin ja iltapäivisin ryhmissä, koska se kauppakeskus on paikka, jossa nuoret muutenkin kokoontuvat, ja sitten koska kirjasto on avoin tila kaikille, niin kyllä siellä on nyt ruvennut käymään jonkin verran nuoria. Onko se ollut sellainen, onko niiltä tullut niinku mitään palautetta tai? Mä en ole itse ollut paikalla koskaan, kun nuoria on siinä ollut, enkä tiedä palautteesta, mutta sen verran mä oon taas saanut palautetta, että ei nyt ihan varsinaisesti ole sinne tullut niinku, markkinoinnin teoksia hakemaan. niin kuin, tai mitä logistiikkaa. Kyllä ne mopokirjakaan meillä ei enää ole. Että kyllä ne niin kuin on enemmänkin tullut sinne hengailemaan, mikä on taas ihan varmaan sekin ok. Että se tietenkin mietitään, mikä se millä tavalla se kirjasto voi niin kuin viedä ihmisiä johonkin suuntaan. Tuossa kuvasin sitä mun omaa kokemusta, mikä se on. On vaikea ennalta määrittää, mitä se kirjasto niin kuin sille ihmiselle tuo, mitä se sieltä löytää. Se tavara on perustaika kirjastossa on siinä, että siellä on aina vähän enemmän kuin mitä on tarpeen. Sen luovuuden ydin on siinä, kun sä sitä haluaisit puhua, että se on runsas. Että se tuottaa mahdollisuuden sattumaan. Että jos siellä olisi vaan sellaiset kirjat, jotka me tiedetään sata varmasti, että niitä laitetaan koko ajan, niin se ei olisi enää kirjasto, se olisi jotain muuta. Että nyt kun sinne tuodaan, ja tämä luodaan koko ajan sellaista kokoelmaa, jossa on myös
myös sellaista, jota kukaan ei vartavasti pyytänyt, niin se mahdollistaa sen sattuman. Tämä nyt vähän pätee siihen nuoriinkin, mistä me voidaan sanoa, että mitä ne siitä saa mukaansa, kun ne käy siellä kännykkää lataamassa. Että okei, joskus se voi aiheuttaa häiriötä, mutta hyvällä tuurillahan se saattaa aiheuttaa sen, että se opiskelija ajattelee, että mikä ksank tähän voi olla. Just. Siis sitä mä niinku tässä mietin kanssa, että kun on näitä tulevia korkeakoulun hakijoita, niin se on mielenkiintoinen. Me ollaan muutenkin niinku mietitty sitä, että millä keinoilla niinku saataisiin niinku herätettyä sitten, että kun mennään, se tulee niitä tulevia opiskelijoita sinne kirjastoon, niin mikä olisi sellainen niin herätä, että se just katsoikin siinä, että niin tähän on aika kiva istuskella täällä, että mitäs jos tästä tekisikin opiskelupaikan itselleen. Just näin, että siinä voi olla siinä ympäristössä, siinä mitä näkyy ja tuoksuu ja niin edespäin kuulostaa, niin siinä voi olla jotakin, joka herättää sitten jossakin joku ponnen lähteä tekemään jotakin. Kouvolan kampuskirjastossa on se hauska, että kun se tosiaan, mitä säkin kuvailit tässä vähän aikaa sitten, että se on tosiaan siellä, niin kuin, se on Manskilla, se on niin kuin kauppakeskuksen sisällä, siinä on vastapäätä Subway ja sitten vieressä Dressman ja sitten se on niin kuin sellaisessa paikassa, mistä ihmiset muutenkin niin kuin siellä kävelee läpi ja että se on niin kuin loistava, että ihmiset niin kuin huomaa sen. Ja mikä siinä on niin kuin tällä hetkellä, osaatko kertoa sille, että miten sitä niin kuin tällä hetkellä hyödynnetään ja miten sitä niin kuin tullaan jatkossa hyödyntämään? No, tällä hetkellä se tietenkin on vain kirjasto, tai siis ensisijaisesti se on kirjasto väistötilassa, joka on siinä Manskissa, joka on tietyllä tavalla yllättävä yhdistelmä ja sinänsä hauska. Kyllä meillä niin kuin, siellä on nyt koko ajan tälläkin hetkellä se pienimuotoista näyttelytoimintaa, että meidän opiskelijoiden teoksia ja tekemistä niin kuin näkyy siellä seinillä. Tulossa on tapat muotinäytöstä. Et kyllä se niin kuin mun mielestä sinä aikana, kun se nyt siellä on, mä en osaa nyt sanoa, me ollaan varmuudella vuoden loppuun, tämän vuoden loppuun, että se on tosi lyhyt aika, että siihen ei kauhean pitkälle meneviä suunnitelmia tehty, mutta kyllä se ajatus on, että se niin kuin avautuisi kaupunkilaisille myös näiden meidän se mun kirjastotoiminnan kautta, että siellä olisi tosiaan sitä meidän opiskelijoiden tekemisiä ja just tämmöistä pienimuotoisten tapahtumien kautta, koska se on kuitenkin sijainniltaan erinomainen, se on siellä kaupunkilaisten tykönä, että se niin kuin tavallaan voisi sitten niin kuin olla eräänlainen semmoinen portti siihen maailmaan, mitä me ikään kuin sitten edustamme tässä kaupungissa. Kirjastossa ei esimerkiksi ole lasteosasto, se on justiin näin, että siinä on vähän erilainen meininki. No, Kotkaan tulee uusi kampus vuonna 2020x ja onko siitä tietoa vielä, että tuleeko siellä niinku kirjasto olemaan niinku sen kampuksen yhteydessä vai? Kyllä se sinne kampuksen yhteyteen tulee jo. Ja. Mä en tiedä tarkemmin mikä. Siellähän nyt on tehty enemmänkin vielä, mun käsittääkseni en ollut siinä niin kiinteästi mukana, mutta enemmänkin tämmöistä määrittelyä, että mitkä ne tarpeet on. Tokihan se tulee nyt sitten siihen yhteyteen, siihen kampuskokonaisuuteen. Missä kohtaa siinä kampuskokonaisuuteen, en tiedä, mutta odotan jännityksellä. Mä toivoisin tietenkin, että kirjasto sellaisena korkeakoulutoimintana, joka koskettaa useampia meidän opiskelijoita tavalla tai toisella alasta riippumatta ja meidän henkilöstöä alasta riippumatta, niin että se on niin kuin mahdollisimman keskellä, että se niin kuin yhdistää. Toki siellä on niin kuin ne omat osastonsa, mutta kuitenkin niin tavallaan se olisi sen tyyppinen toiminto, jonka kautta niin kuin voidaan mennä moniin muihin asioihin, ettei se olisi niin kuin siellä jossain perällä, että sinne päädytään sitten lopulta, vaan se olisi niin kuin se, mistä astutaan sisään, että taas niin kuin mun toiveissani, mutta mene ja tiedä, sittenhän se nähdään 2022, minkä siitä tulee. No, kun otettiin tämä tulevaisuusnäkökulma esille, niin mä kysyn ja pyydän sinua unelmoimaan ja miettimään tulevaisuutta, sellaista tulevaisuutta, jossa kaikki olisi mahdollista. Niin mitä sä niin kuin näkisit, että jos voisi tehdä niin kuin ihan mitä vaan kirjastoillemme, niin mitä sä tekisit? Tarkoitatko nyt meidän Xankin kirjastoja? Joo.
No kyllä, mä laittaisin ne just sillä, että ne, että jos voisi ihan mitä tahansa tehdä, niin kyllä se just se, että meillä olisi semmoinen, se kirjasto olisi hyvin niin kuin tämmöinen avoin tila meidän kampusten siinä alimmissa kahdessa alimmassa kerroksessa plus sitten siellä ylimmässä kerroksessa, jossa on merinäköala ja jossa on hiljaista työskentelyä. Että siinä olisi niin kuin tämmöisiä erilaisia vyöhyjä. Tämä mun unelma on kyllä niin kauhean konnetti. Tämä on tämmöistä niin kuin tavanomaista, että tässä mitään kummallista on. Mutta toivottavasti siinä niin kuin näkyisi se meidän kuitenkin perusjuttu, mitä me tehdään, niin mehän tuotetaan tietoa ja hyödynnetään tietoa. Että aina mitä tahansa me tehdään, vaikka se olisi kuinka vuorovaikutuksellista, niin se aina niin kuin ikään kuin tiivistetään johonkin muotoon, jota voidaan siirtää paikasta toiseen ja ajasta toiseen. Ja tämä kirja, on se sitten sähköinen tai painettu, niin aina semmoinen. Ehkä se alatila olisi kovin kiva, että siinä niin kuin näkyisi meidän traditio ja perinne. Että siellä voisi olla näitä kirjaa edelleenkin nähtävissä ja jotain sellaista kirjaston omaisuutta. Mun mielestä se on kuitenkin se kirjastotilana kauhean ylevä. Mm. Siis se on niin hieno tila, siis ne elementit, mitä siellä on, niin kuin äsken puhuttiin niistä kirjasta, se saisi jotenkin näkyä. Sitten se olisi tosi hieno, että siinä olisi niin kuin kahvilaa ja tämmöistä läsnä ja sitten vähän semmoista esiintymistilaa, joka voisi niin kuin jatkua ikään kuin tämmöisenä, missä voisi luennoida tai pitää jotain esityksiä, mitä tahansa, että se on hyvin elävä tila, johon saataisiin keskityttyä paljon myös meidän muita palveluja. Sitten se voisi jatkua tosi sinne ylös asti semmoiseksi hiljaiseksi, meditatiivisemmaksi tilaksi, jossa voi sitten syventyä asioihin. Ja tietenkin voi upeata, että tässä kampustiloissa olisi niin paljon enemmän sellaisia tiloja, joissa voi niin kuin tälleen niin kuin ihmiset jutella pienissä tiloissa. Mm. Sitähän meiltä puuttuu, sitä mä haluaisin taas enemmän. Mä uskon, että tulevaisuuden opiskelukin on enemmän sellaista niin kuin vertaisten keskustelua. Tämä on aika tylsä tämä mun unelma. Mä olin ihan fiiliksissä. Tiedätkö, koska mä lyhyesti juonan tänne. Mä olin Lontoossa 2 viikkoa sitten. Mm. Mä rakastan kirjoja. Mä muistan, että kun olin työmatkalla siellä, niin mulla oli illalla oli vähän vapaa-aikaa niin tutustua Lontoon keskustaan. Sitten mietin, että mä haluan etsiä jonkun kirjakaupan täältä. Ja sitten mä menin, se on, itse kun mä en muista nyt sen nimeä, mutta se on niin siellä ihan niin kuin ytimessä, missä on Piccadilly Circus, niin sitten siinä vieressä on joku tällainen niin kuin tunnettu kirjakauppa. Ja sitten mä menin sinne ja siellä oli just alakerrassa oli paljon kirjoja. Kirjakaupassa tietenkään ei ole niin kuin hyllyttäen, mutta ne on enemmän silleen, niin kuin visuaalisesti nähtävissä. Mutta sitten tuli myös mieleen, kun sä sanoit, että on kahvilajutu, ja siellä oli niin kuin kahvila. Ja mä katsoin, että se oli hirveän iso, hirveän laaja, paljon nähtävää. Mä mietin, että niin kuin, täällä on ihan sairaasti hyviä kirjoja. Sitten mä jossain vaiheessa, niin kuin, kun mä kävelin eteenpäin, mä katsoin, että niin kuin, tässä on niin kuin useampi kerros. Mä ajattelin, että ne on varmaan jotain muita niin kuin kerroksia. Mutta sitten mä tajusin myös jossain vaiheessa mietin, että niin kuin, että no mä pääskään katsoa, mitä se on. Sitten mä tajusin, että tässä on 4 kerrosta kirjoja. Sitten mä niin kuin vietin sieltä tosi pitkää aikaa. Ja ehkä niin kuin vähän samanlaisia ajatuksia tuli itselläkin siinä niin kuin mieleen, että niin kuin miten rakennetaan sellainen niin kuin tila, jossa oikeasti niin kuin viihtyisi ja niin kuin tutkia tietoa ja niin kuin ihmetellä kaikkea, että mitä ihmiset on niin kuin rakentanut. Ja jotenkin tästä kahvilasta, kun sanoit, niin mä tykkäsin siitä, että koska se on kuitenkin niin kuin sekä opiskelijana että työntekijänä, kun miettii, että tulee aina se tietty niin kuin vaihe päivässä, jolloin niin kuin on vaan pakko mennä purkamaan ulos kaikki, jutella ihmisten kanssa. Tai sitten ihan vaan istua kahvilla ja tehdä töitä samalla. Se on se aivan unelma juttu. Ja sitten toisena justiin se toi, mitä sä sanoit, että, niin kuin tälläin, että siinähän tulee se, kans, niin kuin se tietty kohtaaminen tulee. On siellä sitten luennoitsijoita tai niin kuin uuden kirjan promoamisia tai jotain niin kuin musiikkiesiintymisiä tai sitten keskustelutilaisuuksia tai jotain, niin kyllä mä ainakin tuollaiseen kirjastoon haluan mennä. Joo, kyllä se näin varmaan ei. Siinä on se mitään ihmistä, sillähän se olisi niin kuin magieta. Niin. Ja sitten jos siellä on vielä sellainen merialaikkuna, mistä sä sanoit. Joo, niin mä ajattelin sitä Kotkaa nyt koko ajan, että siellä pitää olla se meri. Se on tuolla sellainen satama vielä. Niin. Niin varmaan ei kukaan arkkitehti voi olla niin hullu, että ei se saa sitä mieltä siihen jotenkin. Se tulee sinne parkkipaikalle ei voi, se tulee ilman muuta siellä. Joo, on se hieno aluekin, kun ajattelee, että siinä on paljon sellaista herkullista siinä Kotkan projektissa, että se tulee siihen satamaan siinä vieressä.
yksi Suomen upeimmista museoista. Hieno ruutukaupunki aivan välittömässä läheisyydessä. Harvoin Suomessa tapahtuu sellaista, että voidaan niin kuin rakentaa kokonaan uusi korkeakoulukampus näin tämmöisen niin kuin vanhan kaupungin, suomalaisittain iäkkään kaupungin niin kuin ruutukaupan alueen aivan kupeeseen. Ei tule heti mieleen. Olipa mukava jutella sunkaan, Pekka. Kuin myös sinun kanssasi. Kiitos vaan. Kiitos paljon. Toivottavasti meille tulee hyvä loppuviikko tästä.